Hostikka. Lingman pyytää koko ajan palloa siinä takamissa. Hostikka hakee omaa ratkaisua. Laukoo vihoisesti ja laukoo maaliin! Nyt sitten uppoo Christian Joensenelle. Hivenen helposti. Sillä ei ole väliä. Tilanne on 3-0. Kalle. Hostikka laukoo hyvin ja laukoo todella tyylikkään maalin! Se on 5-0! Sieltä lähtee sitten O'Shaughnessin pitkä heitto, kuten olettaa. Saattaa ja ensimmäinen tilanne! Ensimmäinen maali! Santeri Hostikka avaa tämän kauden osalta maaliin teon! Ja kulma potkee anteeksi O'Shaughnesille pitkästä heitosta. Näistä aika harvoin maaleja Kapin ja nyt se menee myös perille. Hostikka kätä keskelle. Ampuu! Ja ampuu pallon maaliin! Neves on suurissa vaikeuksissa. Kotikentällään tässä kauden avauksessa. Klubi näyttää